Minä seuraan. Sihteeri seuraa tässä samalla. Ihmettelee vaan väliin. Tuomari on hämmentynyt. Tuomari on sitkeä. Niin. Reippaasti sisään. Okei, rava vaan. Kato mitä mä tiputin. 4 ja 5. Sen takia, kun mä en päässyt ratkottua, on huono kulma tuolla seistä. Okei, tuu tänne katsomopäivän kulmaan. Sun pitäisi päästä syvälle kulmaan, että sä saat hyvän tien tuohon 4. Mäkin jouduin tekemään sellaista suikkatien, kun siellä oli se hevonen 1-2. No, en mä enää siinä vaiheessa tajunnut. Seisot ihan siellä kulma. No niin. Joo, tuossa ei ole kannattaa siellä. Ei. Kohta. 1 0. 2 0. 3 A 0. B 0. Siiro innosta. Ohjelto. R. Ollaan uudestaan, laitetaan siihen alapuolelle. 5 0. Ei jättä kakkosvaiheeseen siitä. 6 0. 7 0. Ratsasta maaliin asti. Hyvä.